Ja katseet tulevaan. Ketä vastaan Grillimestarilla on seuraavat pelit? Grillimestarit kohtaa 27.11. Lepsun ja B2000. Tässä on semmoinen tilanne, että Lepsu on vähän niinku lohko ennakkosuosikki. Siellä pelaa pari entistä liigajätkeä, mutta Ja, niin ja maailmanmestari. nimenomaan maailmanmestari, mutta niin kuin ollaan kuultu, niin esim. Hytösen Henri, joka on joukkueemme tähti, tällä hetkellä vähän niinku levänneenä siellä, niin on niinku uhannut niin sanotusti laittaa kaksi parasta kaveria lasarettiin, ja kuulostaa erittäin hyvältä. Mutta toisaalta pitää muistaa, että Lepsulla on myös muita hyviä pelaajia. Mutta tässähän pelissä näemme myös managerin eli meikäläisen debyytin. Luultavasti teen 3+3. Eli 6 maalissa mukana. Saa nähdä riittääkö. Toivotaan, että riittää voittoon. Toisessa pelissä kohtaamme B2000. Luultavasti ylijuoksu. 12-0-13-1 haarukkaa. Lähdetään tavoittelemaan. Sen jälkeen seuraturnaus onkin vasta joulukuussa, jolloin Grillimestarit matkaa Hankoon hotellimatkalle. Siellä on odotettavissa 2 voittoa ja erittäin kova keittoreissu niin sanotusti. Siihen palaamme myöhemmin. Ja sieltä on luvassa videomatskua. Sieltä on luvassa erittäin hyvä videomateriaalia. Kuvaamme kummatkin pelit ja parhaat palat on tuossa Grillimestareiden Facebook-sivuille, että kaikki fanit on hereillä siellä, niin kattelee ja päivittelee sivuja, niin sieltä löytyy. Ei tässä muuta oikeastaan, että loppuvuoteen lähdetään kovin tavoitteen. 4 peliä jäljellä. 4 voittoa. Ensi vuonna pari turnausta. Sieltä voittoja ja nousuvitos divari, jolla aletaan vissiin rakentaa Korso uutta Salivärin hallia. Grillimestarit on kuitenkin aika niinku varakas joukkue, niin rakennetaan vissiin uusi halli sinne Korson keskustaan ja siellä ruvetaan kotiverit pelaamaan, että sinne vaan kaikki fanit kattamaan paikan päälle ja ei mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin palataan Hango-turnauksessa. Morjes! Yes. Grillimestarit kuittaa ja kiittää. Kiitos.